Far From Home on jatkoa 2 vuoden takaiselle Spider-Man Homecomingille, joka oli hahmo ensimmäinen oma elokuva MCU:ssa, eli Marvelin elokuvauniversumissa. Noiden tapahtumien jälkeen Peter Parker on ollut muiden Avengersien mukana taistelemassa koko maapalloa uhannutta Thanosia vastaan, mutta tuo suuren sodan rauettua luvassa jotakin hieman iisimpää, eli luokkaretki Eurooppaa. Mutta niinhän siinä tietenkin käy, että vaikka Peter haluaisikin keskittyä pari viikkoa relaamiseen sekä ennen kaikkea ihastukseensa MJ:hin, mutkia matka alkaa ilmestyä mystisten elementtihirviöiden muodossa. Näitä jättimäisiä tuhoajia alkaa ponnahdella maan kamaralle siellä täällä, joten Peter, eli Spider-Man, joutuu yhdistämään voimansa, halusi hän sitä tai ei, Nick Furyn, Moonshieldin sekä elementtejä vastaan taistelevan Quentin Peckin alias Mysterion kanssa. Eli se siitä lepposasta kesäreissusta. Kuten pari vuoden takaisessa Homecoming-arviossa totesin, tuo elokuva oli Spider-Manin kotipaluu monella tapaa ja Far From Home vain vahvistaa tuota tunnetta. Edeltäjensä tapaan tämä jatko-osa on ennen kaikkea päähahmosan näköinen ja kuullonen elokuva, eikä se selkeästikään edes halua olla vain yksi supersankarielokuva toisten joukossa tai taipua siihen perinteiseen muottiin, johon valtaosa genre-elokuvista tuntuu sujahtavan lähes pakoomaisesti. Far From Home on kepeä, hauska, näyttävä ja silti sopiva sentimentaalinen, jotta se ei tunnu vain pelkältä aivottomalta viihteeltä, ja tälläkin kertaa se onnistuu vangitsemaan Spider-Manin syvimmän olemuksen tavalla, joka saa ainakin tällaisen hahmosta kertovia sariksia kakarasta asti lukeneen mieslapsen hytkymään innosta kerran jos toisenkin. Mikä virheetön tai täydellinen elokuva se ei ole, mutta silti superviihdyttävä parituntinen, joka onnistuu varmasti tyydyttämään sekä hahmointohimoisimmat fanit, mutta myös kasuaalimmat katsojat, jotka haluavat vain nauttia toimivasta kesäblockbusterista. Tom Holland todistaa jälleen kerran olevansa nappivalinta Hämiksen trikoisiin, ja mä en osaa sanoin kuvailla, kuinka hyvä fiilis mulla tulee joka kerta, kun tämä pääsee vauhtiin ruudulla. Tobey Maguiren jälkeen mä olin aika lailla varma, että nimikkohahmon rooliin ei tulla enää löytämään ketään toista, joka osaisi vangita suorituksensa yhtä hyvin tuo Hämiksen tietynlaisen kömpelyyden ja sinisilmäisen meiningin, mutta toimia silti tarpeen tullen todella vakuuttavana ja suoraselkäisenä sankarina, mutta viimeistään tässä elokuvassa Holland ottaa lopullisesti haltuunsa tuon roolin Maguiren mantelin perijänä. Totta kai noissa suorituksissa on isoja eroja, ja Holland vetää Maguirein verrattuna lähes hyperaktiivisella meiningillä, mutta olennainen välittyy, ja kun se tapahtuu, katsojat ovat valmiita syömään Hollandin kädestä. Holland on elokuvan tähti, ja jos aiemmin ilmassa leijaili pientä epävarmuutta asiantiimoilta, niin nyt voidaan jo todeta huoletta, että kyllä, tämän näyttelijän ja hahmoharteille Marvel voi alkaa huoletta rakentamaan elokuvauniversumissa tulevia vaiheita. Tällä kertaa myös sivuhahmot pääsevät entistä enemmän esiin, ja siinä missä Zendaya jäi viime kerralla ihan tarkoituksellakin hieman etäiseksi ja kylmäksi, tällä kertaa MJ:n ja Peterin orastava romanssi saa entistä enemmän ruutuaikaa. Luojan kiitos Zendayan ja Hollandin välinen kemia on aitoa, ja kaikki vaivaannuttavat puppy love-kohtaukset ovat vaivaannuttavia oikeista syistä, eikä niiden seuraaminen ole missään vaiheessa kiusallista vääristä syistä. Yleensä mä en ole näissä elokuvissa mitenkään hirveästi minkään romantiikan perään, mutta Peter ja MJ ovat niin klassinen pari, että eihän Spider-Man-elokuvia vaan voi tehdä ilman tuota aspektia. Jacob Batalon Parkerin bestiksenä Nedinä on myös aidosti hauskaa, ja mitä Samuel L. Jacksonin Nick Furysta voi enää sanoa kaikkien näiden elokuvien jälkeen. Fury on Fury, ja kun näet hänet ruudulla, tiedät tasan tarkkaan mitä saat. Etukäteen kiinnostavin tulokas oli tietysti Jake Gyllenhaalin Mysterio, jota hahmofanit ovat odotelleet näkevänsä valkokankaalla jo vuosien ja vuosien ajan. Ja mitä nämä fanit tulevat sitten tästä tapauksesta pitämään? No, uskaltaisin arvioida, että tämän hahmon kohdalla mielipiteet tulevat jakautumaan aika rajusti. Periaatteessa elokuvassa nähtävä Mysterio antaa katsojille juuri sitä, mitä he ovat aina halunneet nähdä, mutta toisaalta hahmo ympärille on luotu myös paljon uutta, jonka suhteen en ainakaan itse ollut erityisen innossani. Etukäteen odottelin näkeväni kaikista eniten tämä silmänkääntötemppujen suuren mestarin, no, niitä silmänkääntötemppuja, ja voi luoja, niitä totisesti sain. Kun Mysterio onnistuu heittämään mystisyyden viito Hämiksen ylle ja nuo suuret illuusiot pääsevät valloilleen, jälki on hengästyttävää upeaa seurattavaa ja mielikuvituksellisuudessa juurikin sitä kamaa, jota halusin palavasti nähdä. Jo Doctor Strange osoitti pari vuotta sitten, että nykytekniikalla ja luovuudella voidaan luoda uskomattomia näkyjä ja Mysterion temppujen suhteen nämä näyt on viety vielä hieman pidemmälle. Noiden temppujen lisäksi hahmoon liittyy kuitenkin paljon muutakin, josta en voi oikein sanoa mitään spoilaamatta, joten jääköön nekin jutut nyt sinne mystisyyden verhon taakse.
Sen vain sanon, että itselleni hahmosta jäi harvinaisen ristiriitaiset fiilikset, ja jos Far From Homeilla on jokin selkeä heikkous, niin se on nimenomaan tuo klassinen pahisosasto, joka on koitunut jo niin monen muunkin supersankarielokuvan kompastuskiveksi. Elokuva yrittää kyllä kunnianhimoisesti luoda ja rakennella tuolla saralla jotakin spesiaalia, mutta kun koittaa hetki, jolloin naruja pitäisi ruveta solmimaan yhteen, lopputulos jättää paljon toivomisen varaan. Toiminnan suhteen Far From Home ei kuitenkaan jätä hirmuisesti toivomisen varaa, ja vaikka tälläkin kertaa sitä tuttua isoa mäiskettä on luvassa ja paljon, homma emme puuduttavan puolelle oikeastaan missään vaiheessa. Totta kai näitä jättimäisiä, keskellä suurkaupunkia nousevia myrskyjä ja möllejä on nähty 100 kertaa aiemminkin, mutta Far From Homeilla on kuitenkin sen verran ässiä hihassaan, että se onnistuu välttämään pahimman sudenkuopan, eli katsojien tylsistyttämisen. Räiskeistä huolimatta pysyy ainakin itse aika hyvin kartalla kaikesta, mitä on tapahtumassa, ja toiminnan sekä upotettu huumori sekä hengähdystauot pitivät huole siitä, että viihdearvo pysyy hyvissä lukemissa jatkuvasti. Mä oon aina tykännyt elokuvista, jossa maisema vaihtuu jatkuvasti ja hahmot viedään kauas tutusta ympäristöstä, kuten esimerkiksi Mieletön kesis Uno Espanjassa ja Indiana Jones joka paikassa. Ja jo pelkästään toistamalla tuon tempun, Far From Home tekee itsestään raikkaa ja tuoreen olosen, ja se on juuri sopivanlainen irtiotto suuren Infinity War möykän jälkeen. No okei, jos sä supersankarimeininkiä haluat, niin supersankarimeininkiä sä tuut saamaan, mutta pelkä sankaritohu sijaan Far From Home tarjoaa niin paljon muutakin, ja ennen kaikkea se on todella kepeä ja hauska komedia, joka tasapainottelee tälläkin kertaa onnistuneesti sekä tuon perinteisemmän Marvel-menon että suoranaisen teinileffan välillä. Siinä on toimintaa ja mäiskettä, mutta se ei pudota missään vaiheessa, ja siinä on herttaista ja söpöä meininkiä, mutta se ei mene missään vaiheessa liian juustoseksi. Monien muiden huumoria ja toiminnallisempaa menoa yhdistelevien elokuvien tapaan se on tehty taidolla ja tosissaan, mutta se ei silti ota itseään liian vakavasti, ja se on juurikin se oikea resepti Spider-Man-elokuvia varten. Far From Home tiedostaa kyllä, kuinka vahvasti se pelailee tuttujen kliseiden kanssa, ja kun noita yhdistellään edelleen teini-ikäiseen ja hieman hessuhapomaiseen Spider-Maniin, tuloksena on jälleen roppakaupalla toimivaa huumoria, ja välillä tuli mieleen, että tämähän on melkein kuin joku perheystävällinen Deadpool, koska niin paljon tuolle itse varsinaiselle supersankariudelle elokuva aikana saa nauraa. Oikeastaan ei jäänyt puuttumaan kuin se, että Spider-Man olisi jossain vaiheessa mäiskien keskellä katsonut kameraan, iskenyt silmää ja todennut, että eikö ohokin muuten aika hullu meno päällä just nyt. Story-suhteessa et tuu todennäköisesti näkemään mitään superspesiaalia tai pääräjäyttävää, mutta se suoranainen ilo ja hyvä meininki, mikä tästä elokuvasta suorastaan pulppuaa, tulee varmasti viihdyttämään, etenkin jos tykkäsit Homecomingista. Mä en osaa sanoa suorilta, että kumpi näistä elokuvista on sitten lopulta se parempi elokuva, mutta mä tykkään todella paljon siitä, mitä Marvel on Spider-Manille toistaiseksi tehnyt ja mihin suuntaan hahmoa ollaan viemässä. Ja mitä tulee tuohon tulevaan, mä en voi korostaa tätä tällä kertaa liikaa. Älä missään nimessä poistu elokuvateatterista ennen kuin oot nähnyt ainakin ensimmäisen lopputekstien keskelle sijoitetusta kohtauksista. Mä oon normaalisti aika hillitysti käyttäytyvä katsoja, mutta tuossa kohti mulla teki mieli pompata ylös penkistä ja antaa raikuvat uploadit. Mutta mitä siinä sitten oli? No minäpä kerro. Uskokaa tai älkää. Spider-Man does whatever a spider can. Spins a wave any size. Catches bees or draws rats.